Hyvää huomenta. Tänään on vähän erilainen, käydään vähän kahtoa, että miten nuo kelekat oikein kiihtyy. Eli mä lähdin meidän Hannulle mekaanikoksi niinkö vuonna kivi ja keppi. Milloin viimeksi on käynyt? Varmaan toistakymmentä vuotta aikaa. Eli tämä munkinhan harrastus on melkein oikeastaan lähtenyt siitä, että mä olin Hannun mukana silloin kelekkakiihdytyskisoissa. Ja nyt ollaan menossa, meillä on Pyhäjärvellä, tai Hannulla on Pyhäjärvellä kisat. Nämä on ensimmäiset SM-kisat tälle vuodelle. Kyllä, 4 osakilpailua on tänä vuonna ja tänä viikonloppuna ajetaan ykkös- ja kakkososakilpailut. Joo. Ja yllättäen sillä Hannulla meillä on varmaan samaa ongelmaa kuin meillä, että aamulla olit laittanut kelekan käyntiin ja selitäpä ne, miten siinä kävi. No hyvin lähti käyntiin ja lämpö käytiin sen ja ehkä vähän liikaakin ja se sammui sitten itsestään ja ei halunnut millään siitä lähteä käyntiin sitten uudestaan ja siinä tulupat tarkistettiin ja sulakkeet ynnä muut ja lisävirralla sahattiin sitä, mutta ei hörähtänytkään ja ei mitään, pakkasin kamat kyytille ja ajoin tuohon Mikalle ja kerkes sen verran jähtyä se kampe, niin sehän pärähti heti käyntiin, niin Mika vaan kyytille ja nyt painetaan kisapaikalla. Kerrankin on lyhyitä nämä kisamatkat. Ei tarvii ajaa toiselle puolelle maapalloa. Mutta ajetaanpa kisapaikalla ja katsotaanpa sitten lisää. Saa nähdä, että tuleeko Teijoa ja Mattia käymään kanssa. Mäkin ajattelin, että voisin tullut ensin vähän myöhemmin omalla autolla, mutta lähdin nyt mukaan sitten, kun oli jo sen verran aamuvirkkuna liikenteessä, niin käydäänpä kahtonen miten kelekkaklubilla. Muistakaa käyttää koodia Motorsport tai sitten tuolla video alapuolella olevaa linkkiä, niin saatte 20% alennusta niin Car Vertical hausta. Tässä on meillä Dodge 2018 Charger Police RVD eli Rear Wheel Drive. Täällä näkyy, että ajokilometrimäärää on muutettu ja onnettomuuksia on tapahtunut. Eli tässäkin on hyvä niin tämmönen, minkä sai selville sen takia, kun käytetään Car Verticalia. Eli muistakaa, jos teitä kiinnostaa autohistoria tai joku muu, niin silloin kannattaa oikeasti kahtua näitä. Täällä näkyy kilometritiputukset, mistä on tiputettu tuohon. Aika pienistä on kyse, onkohan mittaristo esimerkiksi vaihdettu tai joku tämmönen ollut sitten siinä. Ja auto on tosiaan kolaroitu ja sieltä löytyy kuvat. Hienot poliisiteippaukset on viimeisen päälle, jos on tommonen makia peli. Mutta ei se oikein mukavaa ole, että sitä on vähän niinkö ryöstetty, viety osia ja kolaroitu autoa. Ja sitten jälkeenpäin niin ylläri, pam pam. Hienosti kunnossa ja kaikki näyttää hyvältä. Niin tätäkään ei saisi tietoa, eli muistakaa, jos olet ostamassa autoa tai sitten tätä kiinnostaa autohistoria, niin käyttää tuota Motorsport-koodia, niin saatte alennuksen. Ja sillä saa esimerkiksi tämmöisen selville. Makia Hemi-moottorilla. En mä kyllä tiedä, onko se Makia, kun se on Hemi-moottori. Mä en oikein noita kasimiehiä ole. Mut joo, tosiaan muistakaa käyttää sitä, mutta nyt takaisin videon pari. Matti, onko nimellä väliä, kun sukunimi on keskikarpi, että vehkeet ei pelaa? Ei näytä olevan. Aina vaan kaikki hajuaa. Selitäpä nyt, me tultiin tänne, mä en oo kirjannut kuvata ollenkaan, niin mikä meillä nyt on tilanne? Miksi sä et oo tuolla? Pitäis olla tuolla nyt. No, huono karma tuli sinusta. Ei olisi pitänyt lähteä mukaan. Eli kelekka ei lähde käyntiin. Tällä hetkellä. Eli alako se kylmänä pelaa, eli se on sama vika mikä oli aamulla, mihin mietittiin silloin tuluppia, niin kävi ajaa ja se vain pätkii, eli jossakin on häiriö. Todennäköisesti on jossakin on joku hämminki, tässä on Motekin moottoriohjaus on tässä ja katsottiin, niin kaikki tiet näyttää oikein, eli sieltä tulee kampiakselitiet, polttoainepaineet, kaikki on ok, eli todennäköisesti vika on silloin joko Puolassa tai sitten onko suuttimet tai joku muu, kun sillä ei ole ajettu, että siellä pystyy olemaan vaikka esimerkiksi sitten etanoli kuivannut suuttimia tai joku tämmönen, mutta ei saa ajat toimia. Testaako vielä? Ja Mattikin tuli kahtoon kisoihin. Ois se ollut kiva nähdä vähän viivalla. Jotakin sulle siellä. Vähän pahalta näyttää. No mutta löydetään kai mennä makkaraa jostakin löytää. Kyllä me makkaraa löydetään jostakin ainakin, ettei aivan turha reissi. Mulla on rilli mukaan. No niin, annot makkaraa, niin silloin me pärjätään oikein hyvin. Kyllä pärjätään. Käydään köpönössä. No, mutta me ruvetaan vaikka syömään sitten. Katsotaan, jos se ihmeelle jotenkin rupiaisi toimia. Nyt ainakin kokeilemaan. Joo. Jos pääsee viivalle. Luotto on täys 100, kun sä...
Eikö mekaanikon roolissakin? Vähän olen päällä. Tääkö me ruvetaan kiertää koko kausi Hannun mukana? Jos nää kisakki on vielä näin lähellä, niin ei kannattaisi olla mitään otetaan kiertää. Ja tää on siitä, että kato nyt, niin ei kato ressaa sitä, että valmisti kun kilpa-auto, kun kato täällä käymässä mukana. Totta. Mutta en mä tiedä, onko se fiksua. Hirviä kiire meillä olisi sai autokatahan, niin nyt ollaan täällä vähän harrastamassa. Me pitää tehdä video nyt jossakin vaiheessa, niin Hannu voisi vähän kertoa muutenkin tuosta kelekasta, että minkälainen se oikein on. Se on pärjännytkin ihan hyvin. Ensimmäinen Suomen mestaruus silloin 2001 vuonna. Se on kävelevä fossiili, joka jännittää aivan huolella. Se on yhtä rauhallisen oloinen kuin sinäkin. No niin joo. Taas Sammo. Sisään! Joo. Minkälaisella taktiikalla lähdetään tähän hakeen? Kunhan pääsee maaliin. Ettei tarvi hinata. Niin jo. Tepillä ois virtaa. Ois nyt ois virtaa. Täällä on viiliä. Neljän nopea, niin tuonne lykkää vähän talouspaperia. Niin. Pääseekö tästä kun Hannu haluaa vaan. Joo. Kokeilee. Siitä lähettiin ja joutui löysäämään. 4985 Herkoodille. Ja 4839 Hannulle. No niin, sai se ajaa. Vaikka joutui vähän löysäämään. on siellä pyrkyä. 87 molemmilla loppunopeus. Kyllä. Aika vaan tuli. Hyvä Hannu. Sä ei voit löysää. Et löysännyt. 4,8. Ja 108 jotakin. 187 lopulta. Saako ajokortin jostain? Joo, siellä kopin toisella puolella. Okay. Hyvä. No on se tuommoisella viallisella kamppeella. Niin. Sulla on Matti tuommoinen kisajuomapaketti. Joo, ei ole ollenkaan huonosti, että on kaljaa ja makkara. Joo, on meillä makkarakin. Paremmilta kisoiltahan nämä vaikuttaa. Joo, Kaikin puolin. Rallin kuhinaa. Teijo, missä nämä pitäisi järjestää nämä kisat? Leville. Pitäisikö järjestäjä ottaa tästä sellainen pikku koppi, että Kyllä, joo, Leville ehdottomasti nämä. Löytyy Olisiko- harrastajia ja Niin. mekaanikkojakin löytyy? Joo. Pitäisikö jatkokki olla jossakin? Siellä voisi olla jatkokki sitten. Joo, ja kyllä mä oon sitä mieltä, että kello on 15.19, niin nämä pitää kuitenkin saada niin ajettua ohi silloin yhden aikaan, niin kato. Vinkkariinkin kerkiäis vielä. ajois. Kyllä. Saapa nähdä pellaako. Eli tosiaan tuossa kelekässä oli semmonen, että nyt saatiin ajettua ne aikajot ja me laitettiin kylmästä käyntiin Hannua jo suoraan viivalle ja sitten viivalla se löi vaan kaasun pohjaa, eli aika tosi kylmä oli niin moottori siinä, mutta se pystyi ajamaan sen kuitenkin sen koko vejon läpi. Kone oli sen verran kylmä, että täydet ahtopaineet ei ollut käytössä siinä, mutta joka tapauksessa sai ajettua ajaa 4,8 jotakin ja oliko loppuja joku 187 tuolle 200 metrille. Nyt tehdään sama ratkaisu, eli odotetaan niin kauan, että tulee se, että se pitää mennä viivalle, sitten vasta kelekka käyntiin ja sitten heti ajaa sinne ja toivotaan, että se ei kerkeä ruveta pätkiä ennen sitä. Et se on niin ainut mikä on mahdollista. Siellä voi olla justiin tämmönen tuluppa tai ei tuluppa, kun puola tai joku muu, niinkä mikä vikoo sitten kun se lämpenee. Mutta kohta pääsee ajaa.
288 Leivolle. Tasaisesti mennään. Yes. 188. Eli Hannu voitti. No niin. Joo, se lähti vähän. Sähän oot nyt niinkö top 4. Joo, Mitä, kuomu pois ja jäähytellään. Vetääkö tämä? mikä buuki? Jännittääkö? Pellais nyt. No mutta nyt on hyvä, että vielä saa ajaa 2 kertaa. Niin joo. Vieläkö se toimiskin? Ei. 507. Hannu joutui löysäämään vähän. 196 kilsaa tunnissa. Ei mennyt 200 vielä rikki. Hannu joutui löysäähän. Se menee nyt pronssifinaaliin. Harmi. Joutuiko löysäähän? Joo, Vitsi, että oli tuonne paljon eellä. Mä kahtoin ensin, että tää on helppo Se meni homma. vähän näin. Joo. Eikö niin? Meni vähän näin, joo. Nyt tehdään niinku remmin tarkistus, ettei ole lähtenyt ollenkaan. Sieltä tulee lankoja esille ja näyttää hyvältä. Kato, se on mennyt läpi. Loppuuko Matti voimat? Joo. Mä ajattelin, että ei taisi olla mitään hätää, kun tuo toinen kävi vaan 2, mutta se vissiin oli vaan 2 pitää. Niin olikin joo. Tiedätkö sä kuka saa tulee vastaan vai onko se tuolla? Tästä tietää tuo Korkeakoski. Korkeakoski tulee vastaan. Eikö Tapsankelekka? Joo. Ai. Mennäänkö ottaa pyty? Jos Aina toimii, niin- koitetaan. Jätääkö Tapsaa ulkopuolelle? En tiedä, kunhan ei tarvitsisi löysätä. Miten huomiseen? Meinaatko pitääkö tehdä jotakin muutoksia? En tiedä, jos tämä tämmönen jäähytystaktiikka toimii, niin kannattaako tätä korjata? Käy illalla vaan saunassa ja tulee rauhassa uudella myynnillä huomenna, Niin, niin kyllä joo. silloin on hyvä. Se voi olla. Joo, eli tosiaan Tepi ei ole vielä vikaa sanonut, vaikka se PRP-mekaanikko onkin, niin Ei mennään tähän ihan tällä vanhalla tähän liitolla sekoitettu tuota, jotakin niin, lisävarusteita niin paljon. Mikä se oli? Tapsa! Mikä se on tuota tilanne? Jännittääkö sua lähteä? Ei, en näe jännitä. Se tippu. Niin, mutta Hannu tulee vastaan. Ei, tippuko Petri äsken? Niin. Se hanska pois sitten. Vanha toinen. Filippiä joutuu käyttää jo. Vieläkö Teijo on virta? On. Koko ajan menee. Yes! Nyt ei löysi. Pytty tuli. No niin Matti, nyt pikku Jes sitten. Yes! Ei oo. Yes! No niin. Portteri onkin jo lämpimänä. Meillä on vaan, että me laitettu tuota rangea niin paljon pois, että sillä on 20 enää jäljellä sitä, että... Jätetään Hannu tänne yksin ja lähdetään meidän merisullatusta kotiin. Niin joo.
Pikku kopo nyt. Ei saa jättää roikkuu. Ei. Mikä se johto olikaan Siihen nähden, että aamulla ajateltiin, että ei me päästä edes ajaa ollenkaan, että pakataan kipsit ja kampsut, niin kyllä se pytty on aika hyvä. Siinä oli vastustajakelekka. Niin. Mitä? Se oli tosi hyvä nyt, tai siis meni hienosti ja meni suoraan tuolta ja kaikki, että se vaikutti hyvältä. On se pehmentynyt rataa, kun On oli se. kuitenkaan ei ollut loppunoppeutta nyt. Oliko se 84 vai mikä? Takaisin teettä oli se. Joo. No miltä se muuten tuntui? Oliko vetoja? Joo, kyllä tuo nyt mukavimmalta tuntui, kun ei tarvinnut löysät. Heti aivan eri. No, mutta joutuu vielä palkinteenjakoon olemaan. Joo, pitää, tai saa. Niin, saa. Niin. Meidän ei Matti tänään vuonna tarvinnut olla. Ei. Hyvin sä ajoin pakat. Niin, joo. No niin, Matti, lopetapa tämä päivä. Meillä oli tämmönen erilainen harrastuspäivä tänään. Joo, tänään käytiin kahtoo vähän ja vähän liiankin läheltä kahtoo. Oli myös vähän sekaamunkin kelkkakiihdytystä. Mitä? Jouduit sotkea ihan? Joo, Kahtoit liian läheltä. kyllä. Mutta mukavaa oli ja pyttykin tuli. Ja Ryttyä ei tullut onneksi. ryttyä. Kelekka on eheenä tuolla. Tai Annullakin on hyvä ehjänä ja mieli. ehjänä. Niin no ei, yritettiin me äskenkin saada sitä käyntiin tuossa, ettei se käyntiin kyllä lähtenyt, mutta Hannu vähän nyt yöllä joutuu jättää, pikkusen siirtää saunaa kato kauemmas, niin sen jälkeen se vaihtaa puolet siihen ja laittaa kuntoon, niin eiköhän sitten tuu. Joo, ennen ei saa, saunaa ei saa mennä sitten ennen kuin tuo on kunnossa ja Ei lähtee kato, kun käyntiin. kyllä tämä kylmäkäynnistystaktiikka on hyvä, niin säästää polttoainettakin aivan pirusti. Ei turhaa. Sun sylinteriputket justiin ilmoitti, että ne on eri mieltä tästä sun kylmäkäynnistyksestä. Ei toi edes puristuksia enää mitata tuolta. Kävikö tässä nyt niin, että sä lopetit tämän videon? Joo, no niin. Elikkä tämä oli tämmönen. Hei hei.